me pelataan Matias 040 minä. Me pelataan tätä sarjaa 24. Tänään olisi ollut 21, mutta no aloitetaan silti 21-24. Me ollaan tekemässä semmoista isoa kvartsitaloa tähän veden päälle, kun tää on servu eikä me osata kleimata. Meillä on tämmönen ruma mökki tässä. Jos on jotain huonoa kamaa. Ja meillä on X-rayt. Niin. Ja meitä ei kiinnosta X-rayt. ei. Sä ihmettä. No niin Matias, nää blogit on alkanut olla näkymättömiä jo mulla. Mitä? Joo. Joo. Ja tässä on hyvä bugi tässä servussa. Sä menet spawnille lumoamaan 30 maksimi sellain siinä. Sitten sä käytät sen Sä käytät sen 30 expaa, sulla jää 27 oikeesti siinä. Niin sit sä voit lumoa kaikilla mahdollisilla hyvillä tavalla näitä sulkamoja. Ja sitten nehän tulee, tässä saattaa tulla aika tylsä, mutta Pistääksä se IP sit siihen alas? Tän servun IP? en pistä, ne kertoo sen tekijöille sen kuitenkin. Joo. Ja sitten ei muuta. Oikeastaan. Ja sitten me vaan tehdään näitä. Ja tässä ei oo mobeja. Mä en tiedä miksi, paitsi jos spawnerin löytää. Mut se on kyllä aika tyhmä juttu, että se on mobe. Ei siitä ei oo mitään taisteltavaa, paitsi jos No on tää nyt ihan Jonne kiva, tulee sinne meidän taloon. No meillä kävi semmonen. Me tehtiin ihan sikahieno talo. Saamme Matsku kertoa, että Joo. joo, niin meidän talon Matias vaan jotain sanoi, että tuu kattoo, meidän talossa on jotain tyyppejä. Mä sanoin, ei varmana oo. Sitten mä menin kattoo ja sit mä olin vaan Jani, nyt tuli turpaa. Ja sitten mä menen sinne ja sit mä joo, tapetaan vaan 4 tyyppiä. Sitten yksi tyyppi oli kultaomennoita ja lumotut timukamat, eikä mulla ollut niinku hyviä timukamoja, niin me kuoltiin molemmat aika nopeasti. Tai siis mä kuoin niille 2 tyypille, kun niillä ei lumotutti miekat. Mä sain tapettua sen yhden, mut sitä toista en. Voisin pistää muuten tuon jutun tosta. No olemme nyt jonkin verran edetty. Ollaan me aika paljon. FPS putoo kyllä 12/11 tässä. Mä en tiedä, mun putos varmaan johonkin 5. Ei. Varmaan johonkin 30. Ai missä vaiheessa? No mut kun mä laitan Frapsin päälle, niin mulla menee 12. Mm. Ja mulla on läppäri, oikeesti. Mulla on läppäri, tuolla on hyvä pöytäkone. Olisinpä mäkin niin rikas. No, Tosi rikas. kyllä mä nyt sen vielä joku päivä saan. Ja sit tulee joka päivä tunnin videoita ja mä lupaan sen. Mäkin taidan ostaa tuossa jossain vaiheessa uuden koneen. Tai ehkä Mä ostan 1000 euron pöytäkoneen. Tai sitten mä ostan tai teen itse oman koneen. Mä jo säästän siihen Tai siis mä rakennan sen oman koneen. Legoista. Joo. On tää nyt ihan hyvin edetty. Ja meidän koti on tää. Montako tilausta oot saanut? Ei puhuta videon aikana mistään. No mä teen tälleen Matias uuden kanavan sitten. Juu. Koska mä en meinannut itse löytää sun kanavaas. Joo. Niin. Tässä on meidän, nää muuten pitää sulattaa ja täällä on meidän nether. Me niinku vasta tultiin tänne, koska meillä kävi se probleemi, on meillä sitä timanttia. Jotain kamaa ja näin. Mikäköhän FPS on nyt? 51. Aika hyvä. Sul putoo varmaan 20, kun salat kuvaa. Mä veikkaan 30. No se on sit aika hyvä.
Missä sä oot? Mm. Et ammu mua nyt, Tuossa sulle toi nuoli. Joo, kiitti. Mihin se lensi? Tonne veteen. Haista paska. Oh shit. No onhan mulla tässä se. Sit sä laitat tän kokonaan jollain häkillä. Hei varo, täältä tulee haikala. Haikala! Oh shit! Lääkelin paska. Pitäis tehdä tossa jossain vaiheessa noi timmukamat. Joo. Ei me niitä hirveästi tarvita, kun tänne piti ajaa varmaan tuntiin veneen matka tänne saarelle. Mm. Ja me ollaan sit huomattu tuolla, jos mä käyn jossain vaiheessa on semmonen viidakotemppeli, niin siellä oli käynyt joku. Niin just siksi. Niin. Venna, mä käyn kattoo tuot kodista, onks... Ettei siellä vaan oo ketään, kun en saanut vähän niitä Ei traumaa siellä oo siitä. ketään. Niin ei oo ketään. Siellä on joku. Hammui Matiaksen korvan läpi, sanoi melkein. Mitä muuta? Mm. Tää on siis luku 21. 21. Mun äiti, kun se osti ton joulukalenterin, nyt perkele. Niin, kun se osti ton joulukalenterin, se avasi ehkä 10 lukua siitä, eikä oo sen enempää avannut. Okei. Jousu! Ai saaki. Okei, Hei Matias, tiedätkö missä mä ammuin sua? Tuot katolta. Meidän katon niinku takaa vähän niinku. Siihen vaan kuuluu ting. Hei Matias, painappa F5 ja kato mihin se osuu. Kainalokarva. Se vedi mun sydämeen. I am hacker. Noin. En mä tolleen häksää, mutta kyllä se vähän huijausta se häkkää. Laita se vähän siihen. Mikä meidän kanavan nimeksi tulee? En mä tiedä, keksitään joku. Keksitään sit videon jälkeen. Joo. Mihin lopetetaan? Eikä siis me tehdään joku uusi kanava. Joo. Ja me varmaan sitten, mä yleensä sitten kuvaan kun me pelataan ja sitten me saatetaan... Eikä siis mä en tee ite omia videoita. Niin, se on mä ja sitten me saatetaan trollailla Emmaa ja yhtä Alvaria. Jossain videoissa, että Kun on jotain toivottavasti Jonneja. ei millään pahalla, sitten älkää kattoko sitä videoa. Mä voin luvata, että siitä kuuluu vähän huutoa. Joo. Ja musta tuntuu, että ne toiset opettaa Skypessä puhumiseen ja sitten kaikki nää, että sanoo, että mä kerron äitille. Joo, kerran me trollattiin yhtä meidän luokkalaista Emmaa, niin se oli, me laitettiin sen pihaan vaan jotain dirttiblokkeja ja kaikkea siis niinku minessä, niin sit heti mun äiti kattoo, nyt te siivootte. Mun äiti ei sanonut mitään. Mitä? Mun äiti ei sanonut mitään. Mä en edes sanonut äitille. En mäkään. Ei se tullut mun huoneeseen kattoo mitään. Oota hetki. Nyt. Ei mitään. No me varmaan, milloin lopetetaan tää tän päivän video? Vähän myöhemmin. Me ollaan kuvattu joku 15 minuuttia. Mulla kyllä kestää ihan sikakauan, kun mä lataan sen. No, mut se onkin vaan tän päivä. Ei, siinä menee varmaan päivä, kun mä lataan tän. Tätä ei sitten editoida, koska ei oo niitä systeemeitä, kun mä en osaa tehdä. Pitäisikö joskus tehdä kunnon jotain No. videoita? Ai me. Niin. No,
sitten kun me saadaan tää valmiiksi, niin sit me voidaan alkaa pyöriä Netherissä tekemään lisää taloja. Ja se kuvataan. Musta tää on katsojille vähän työssä. No, pitäis keksiä jotain. Hmm. No, meidän varmaan pakko nyt tehdä tätä tää aika. Pystytkö sä rakentaa tätä, niin mä näytän vähän meidän kotiin ja tätä paikkaa. Joo, pystyy. Joo. Eli tähän me ollaan tehty tää koko alue, sit me tehdään semmonen kvartsitalo, kvartsiblokeista ja kaikesta kivasta. Hei, mutta mä tuun tuomaan vähän sitä kvartsia sinne. Joo, ja sitten nyt täällä on vaan meidän jotain arkkuja, jotain huonoa kamaa. Mä oon jo näyttänyt ne ja täällä on ollut meidän uuniosasto, täällä on uuneja. Eikä siis me varmaan tehdä joskus sellainen, että me ei käytetä yhtään XR:itä missään. Joo. Kun meillä on vaan se 1.8, me varmaan vaihdetaan se sitten. 1.7. Ei kun 1.8.1 uusimpaa. Se on uusin. Ja mulla on tosi tehokas pikki. Ja lapio. Tehokas IV hajoamaton 3. Mä menen muuten kerran nyt me kerätään tätä. Tai mä menen kyllä tonne Netheriin. Mua pelottaa, kun täällä on tätä laavaa aika paljon ja mä oon kaivannut aina tästä. Tälleen tää hakkaa sit välillä mun joutuu lähteä pois tästä servusta, koska tätä laavaa tulee joka puolelta ja mä yritän saada sitä expaa. Ja sit me tarvitaan kvartsia. Tää oli tämmönen aika sellainen lyhyt video, mutta mä lopetan sen nyt tähän. Nyt mä oon näyttänyt. Tämmönen meillä on X-ray. Mulla on jo tutoriali yhdellä kanavalla siitä, niin no. Et se ois sitten. Moi moi. Moikka.